Moi, ja nyt tulee Normal Haul kautta pieni sittarihaul. Me siis käytiin ostaa mulle, siis tuolla on Jade ja tuossa on Rosa. Me käytiin ostaa meille iltaherkkui. Okei, me ostettiin normaalissa tällaisia long chips, tällaisia maistelutestiksi. Sitten me ostettiin normaalissa tällaisia Haribon Clicks Mix Sour. Sitten Jadelle mä ostin tällätteen avocado face maskin. Sitten vielä Jadelle tällätteet kurkku eye mask, eli niinku silmänalusmaskit. Sitten mä ostin mulle tällätteet sitruuna niinku silmänalusmaskit. Sitten mä ostin itselleni tällätteen banaani face maskin. Sitten mä ostin mun pikkusiskolle tällätteet vesimeloni silmänalusmaskit. Sitten mä ostin normaalista tämmöten suihkutettavan käsidesin mulle. Sitten mä ostin meille illaksi SM2 tämmösen S-pussin. Kiitos kun katsoit. Moikka!